No niin, se olisi sitten perjantai. Ajatelkaas, mitä se on. Viikon loppu. Ja onko se tämän vuoden... Se on tämän vuoden toisteksi viimeinen viikonloppu tulossa. Kyllä, toisteksi viimeinen. Tämän vuoden toisteksi viimeinen viikonloppu yllättää nytten. Ja sitten tulee joulu, tulee. Joo, joulu on tuossa kahden, niin kuin sanotaan, että kahden päivän päästä. Yksi päivä, perjantai, toinen päivä, lauantai. Ja sitten kolmas päivä on se jouluaatto on. Kaksi yötä ja kaksi päivää, niin sitten on joulu. Joulu on, joo. Tämmöstä, tuossa näin ihme untakin, tuossa näin unta, että mulla oli unessa GoPro Hero 10, sit mulla oli toinen GoPro Hero 10, mutta se toinen ei toiminut millään, kun se oli aivan selvä kopio. Se näytti muuten samalta, mutta sit siinä oli pieni, sit siinä oli tässä semmoinen pieni teksti, platioitu semmoinen teksti tässä kiinni tässä kamerassa tietyssä kohdassa, niin sen takia se ei sitten toimi. Mä huomasin sen, mä näytin sitä yhdelle tyypille siinä, tai mikä joku koiran ulkouluttaja se oli, niin näytin sillekin sitä kameraa, niin sekin se rupesi ihmettelemään sitä, että mitä hittoa, onko GoProsta tehty kopio, ihan vastavarten kopio, muuten samanlainen, että lukee numerot ja näytöt kaikkia, näyttää muuten ihan samalta, mutta siinä on yksi pieni kohta oli, mistä sen tunnisti, että se on täysin kopio. Kopioitu, siitä kympistä oli kopioitu, niin sen takia se ei sitten toiminutkaan. Sitä mä ihmettelin, että miksei se toimi, niin ei toimi, kun on kopio. Ja sitten ei siinä mennyt kauaa, kun mä näytin sitä, ja sitten se näytti mulle toista kameraa. DJ Gizmoko vai mikä hitto, se oli semmoinen toisenlainen. Ja sitten se laittoi ne GoProt sinne omaan taskuun, ja oli sen koiran kanssa siinä, mutta... Sitten minä heräsin hetken päästä siitä, kun mä kysyin, että annaisi ne GoProt takaisin, mutta se ei antanut niitä takaisin mulle, mutta... Sitten me käveltiin sinne vähän sitä ylämäkeen siinä, semmoista ylämäkeä, ja koira sillä oli jo. Mut sitten hetken päästä, sitten minä heräsin. Se loppui siihen se uni. En päässyt katsoa loppuun, mitä se uni olisi tuonut loppuun asti. Että mitä uni olisi tuonut loppuun asti. Mutta sen mä muistan vaan unesta. Sen kohdan minä muistan vain unesta. Mitään muuta meikäläinen ei muistakaan, että mitä unessa olisi tapahtunut. Että näin, kun ei muista, niin ei muista. Se on ainoa, mitä muistan siitä ihan selvästi. Että mä ihmettelin sitä GoPro 10, miksei toimi GoPro, niin se olikin joku hitsin kopio. Eihän nyt kopiot voi olla samanlaisia kuin alkuperäinen tuote, kun niitä kopioita, kun kopioita yritetään tehdä niin kauheasti. Näin. Näin se menee. Mutta joo, semmoista tähän aamuun, ei siitä sen enempää, siitä asiasta sen enempää sitten. Joo, se on nyt kaksi kakkospäivä tänään ja kohta alkaa joulun vietto ja miten meinasit joulun viettää ja sellaista. Meikänenkin odottaa, että pääsis jouluruokia syömään vaan, että pääsee jouluruokia syömään ja sitten illalla... Sitten jossakin vaiheessa illasta aukeaa paketit sitten. Ja koitan saada sillä, että minulla olisi kameroissa akut täynnä kaikissa kameroissa, että sitten saadaan ne lahjat avattua. Et ei mene sillä, että mä kuvaan video, mutta mä en kerkeä kauheasti availee lahjoja. Mä yritän tehdä sillä, että avaan niitä lahjoja jonkun verran ensiksi ja sitten laitan sen äkkiä sen videon koneelle, että saisin teille mahdollisimman nopeasti ne availuvideot sitten tehty, ettei menisi yli 12. Tai yritän aika nopeasti suottaa ne teille ne availuvideot sitten. Kun siinä menee aikaa, kun noi kaikki, mitä mulla nyt on tossa, niin availlaan niin, että siinä kyllä kestää. Ja katsotaan, miten akut kestää kameroissa. Mutta joo, se olisi nyt 22 on tossa. Mitä 22 tuo tullessaan tästä luukusta. Joulutalo, joulupiparitalo. Joulupiparitalo. Joulupiparitalo se oli siinä, eikä siitä sen enempää. En ole tänä vuonna, ainuttakaan piparia en ole tänä vuonna syönyt, enkä syö. Ehkä vois maistaa, mutta mulla ei nyt itsellä piparia tässä ole, että ehkä joulupiparit vois kyllä maistaa, mutta en ole syönyt, enkä tiedä, tuleeko syötyä joulupiparia tänä vuonna sitten. Mutta ei ainakaan ole leivottukaan. Ei ole piparia leivottu.
eikä tiedä leivonko, en tule leipomaan tänä vuonna ollenkaan piparia. Näin. Joulutorttu oli mitä oli ja mun olisi yksi levy tuo, täytyisi vaan ottaa se tosta, täytyy hommata se pakkasesta, kun mä sen äiti otti sen pakkaseen, mutta voisin pyytää, että jos sitä huomenna, katsotaan nyt, jos mikä huomisen tilanne on, kun on lauantai, niin jos sitten ottaa sen sieltä sulamaan hetkeksi, ei kauaa vekko sen sulattaa, sen piparitaikinan, se ei kauaa sula, kun sen ottaa pakkasesta, niin se ei kauaa, no siinä menee jonkun aikaa, kun se sulaa, ja sitten jos leipasis, joudut torttujaa. Katsotaan nyt sitten. Yhtä en osaa sanoa vielä niistä torttujen tekemisistä. Vai tehdäänkö ne sitä joulun jälkeen? Ihan rauhassa joulun jälkeen. Ne joulutortut sitten. Voihan niitä joulun jälkeenkin tehdä. Kun ei tähän jouluhässäkään kannata nyt alkaa mitään säätämäänkäs sitten. Jouluhässäkään. Mutta joo, tämmöstä. Nyt kahvit naamariin ja kiitos vaan kahvista lahjoittaneelle. Täällä on nyt... Täällä on, mä voin esitellä, kattokaa nyt meikäläisen kahvirunsautta täällä. Kaks, tossa on, noit on kolme pakettia, noit on neljä pakettia näitä. Näit on neljä pakettia. Näit on, samettisia on, samenttinen, nyt on neljä pakettia. Kaksi pakettia näitä. Täällä on tällainen lempeä kahvi. Ja kun näitä oli neljä pakettia, niin lempeä kahvi oli neljä pakettia ja kaksi pakettia. Niin kuin neljä pakettia. Kaksi pakettia lempeitä kahvia ja neljä pakettia näitä. Sitten on relaksantti kahvi, jos halutaan, että voidaan juoda iltakahvit tai yökahvit. Kofeiiniton, täydellinen kofeiiniton kahvi. Relaksantti. Kofeiiniton. K-kauppakahvi. Sitten olisi vielä näitäkin täytyisi testailla jossakin vaiheessa. Mokkamasteri omat. For taste real taste of coffee. Eli for taste, tämä maku on aito alkuperäinen maku. Ja valkoisella suoratinpussilla tulee Inte Mokkamaster. Valkoiset suoratinpussit. Mokkamaster. Kyllä se vaan on, että Mokkamasteri on valkoisten suoratinpussien käyttäjä. Tai se on, jotenkin se vaan noin valkoiset suoratinpussit tulee Mokkamasterille. Mutta ei ruskeat suoratinpussit, ei Mokkamasteri. Mä en tiedä mikä siinä on, että noin ruskeat suoratinpussit, niin niitä ei vaan mainosteta Mokkamasteri, että, ne olisi niin kuin, että sillä käytettäisi sillä koneella niitä. Mutta ei siitä sen enempää. Mut joo, tämmöstä. Nyt kahvit naamariin, että tää kahvi ei maistu jouluselle ja kadelliselle. Tää on ihan tavallista kahvia. Ihan tavallista kahvia ja kahvi meillä on sitten... Mikäs kahvi meillä on tänään kierroksessa? Meillä on kahvi kierroksessa tänään. Kiitos vaan kahvin lahjoittaneelle. Paulikin Kolumbiaa. Kolumbia sitten ja kolmosella mennään. Niin kuin tuolta näette, niin kolmonen. Ja tää pääsee vain vitoseen. Tällä ei pääse, tällä kahvilla ei päästä, jos tää olisi tuo vitosessa. Tässä ei ole pahtoasteita isompaa lukema. Ei ole kuin vitonen, on isoin näissä. Ei pääse ysiin tai ei pääse vitosta isommaksi. Että päästäisi jonnekin ysiin tai 11. Ajatelkaa sitä. Hitto, mikä kahvi olisi, jos suoratinpussi kahvi olisi pahtoasteltaan. Jos suoratinpussi kahvi olisi 11, niin se olisi sellaista kahvia, että hitto, kun sitä alkaisi juomaan, niin kyllä lähtisi sukat ja hiuksetkin nousisi pystyyn, kun semmoista voimakasta kahvia vetelisi naamari. Että jos kahvi olisi 11 ja sä pistät pannun täyteen kahvia ja vetelet siitä naamariin mukitolkulla, niin kyllä siitä hiuksetkin nousisi jo pystyyn siitä kahvista. Kun ei sitä yleensä sitä... Kun se on 11, niin sitä ei tule kuin tommonen pikkunen tommonen noista kahvia, kun se on niin se on voimakasta, niin sitä ei tarjoillakaan kuin tolleen pikkusen. Jos se on, kun se on 11. 25 desiä, kun sitä tulee pelkästään sitä kahvia. Mutta ei sitä nyt mukitolkulla tuu sellaista niin kuin kunnon pahdettua kahvia. Ei tuu ihan mukitolkulla sitten. Mutta ei sitä sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua ja tämmöstä. Mut joo, nyt tästä sitten
aletaan perjantaita viettään, katsellaan minkälainen perjantai tulee, mennään tunti kerrallaan ja katsellaan päivää eteenpäin. Yhtä en osaa sanoa päivästä vielä, että mitä päivä tuo tullessaan. Mennään tunti kerrallaan ja katsellaan, mitä tunti tuo tullessaan. Näihin kuviin ja tunnelemiin. Kahvia naamariin ja hyvää joulua ja hyvää joululomaa kaikille näihin kuviin ja tunnelemiin. Jos sä näkee.